Pankki oli tuolla, kirkko on siinä. Ei paha keskusta. Maaseutukirppis. Sinne on jo toinen opaste siinä. Tosta kohtaa se pitää vaihtaa seuraavaan kappaleeseen. Alkaa jauhaa tota samaa siinä. Eräjärven keskusta jatkuu vielä. Pahan näköinen koulu. Koskahan toi on tehty? Erälinna. Pyhälle taitaa olla jo toinen risteys. Mä saan. Mäkin. Ei sanota kuinka jyrkkä. Tää 80 rajoitusta omalla vastuulla.